Kaupungissa on ihmisiä ja tiloja ihmisten ympärillä. Kaupungissa on teitä, taloja, pihoja ja sisätiloja. Tila määrittää sen, mitä tilassa olevat ihmiset tekevät. On vapaa-ajan viettopaikkoja ja on työpaikkoja. Toisten työpaikat ovat toisten vapaa-ajan viettopaikkoja. Leikkipuistossa leikitään, junassa matkustetaan ja kahvilassa juodaan kahvia. Kahvila. Kahvilaan on laitettu tuoleja ja pöytiä. Kahvikuppi laitetaan pöydälle ja itse istutaan tuolille. Helppoa. No, pukeutuminen on kivaa ja helppoa. Puhutaanpa siitä. Valitsen pukeutumistapani jo olemassa olevista pukeutumistavoista. Tässä tiedon saaminen on ensisijaista. Tiedon siitä, mikä on olemassa, mitkä ovat olemassa olevia pukeutumistapoja. Tiedon saamiseksi havainnointi on välttämätöntä. Havainnointi tarjoaa havaintoja ja tietynlaisia tiedon ehdotuksia. Kaupungilla ehdotuksia on loputon määrä. Ehkä. Nämä ehdotukset eivät toki ole aina varsinaisesti toteutumaisillaan. Tämä tiedon tarve puuttuu Maslowin tarvehierarkiasta, muistaakseni. Kiinnitämme juoksevaan ihmiseen vaistonvaraisesti huomiomme. Juokseva ihminen sisältää mahdollisuuden, että jokin on pielessä, että me olemme vaarassa. Samalla tavoin omituisesti pukeutunut saattaa olla muutenkin omituinen, ja omituinen saattaa olla vaarallinen. No, vaatteet päällä voi lähteä ulos. Mennään hieman taaksepäin. Kaupungissa on tiloja, joissa oleskelu on kielletty. Kaupungissa on tiloja, joissa muun muassa videokuvaaminen on kielletty. Kaupungissa on julkisia ja yksityisiä tiloja. Ja sitten on niitä hieman epämääräisiä tiloja siltä väliltä. Kaupungissa on myös tiloja, joissa oleskelu on maksullista. Niin kuin museot, kahvilat, elokuvat, teatterit, ravintolat, yökerhot, linja-autot, vessat. Jos haluan mennä tuollaiseen tilaan tai jonkin palvelun tai jonkin esineen täyttämään jonkin tarpeistani, annan vastineeksi rahan. En anna rahaa muuten vaan, enkä ota maksamatta. Kaupungista voi siis ottaa palasia maksua vastaan. Ehkä kaupunkiin voi myös lisätä palasia. Sanottakoon se vielä, että oleskelu noissa kielletyissä, rajoitetuissa ja maksullisissa paikoissa ei kuitenkaan ole kiellettyä, rajoitettua eikä maksullista niille, jotka työskentelevät niissä. Ulkotilat ovat usein vähemmän säädeltyjä. Vai ovatko? Esimerkiksi tie. Tie on paljon enemmän kuin asfalttia ja hiekkaa. Se on siirtymisen rituaali. Erityisen kiehtovaa on tien ylittäminen. Jo ajatuksena pääseminen vertauskuvallisen tien yli on jännittävä. Päästä yli, mennä yli, ylittää, enemmän kuin tie. Tekona se on lähes uskonnollinen toimitus. Tien reunalle ensin pysähdytään ja odotetaan. Toisella puolella tietä palaa punainen valo. Sitä katsotaan odotuksen ajan. Tie. Teitä on kaupungissa joka puolella. Tiet kohtaavat. Joku tie peittää toisen. Tiet eivät sulaudu toisiinsa ilman ongelmia. Jotta teidän kohtaaminen olisi mahdollista, se vaatii hyllymetreittäin sääntöjä. Jatketaan. Vai jatketaanko? Kannattaako tietä seurata? Mietitään siltaa. Se johtaa jonkin yli, minkä ohi olisi muuten vaikea päästä. Seuraan sitä, kun se johtaa. Jos lähden seuraamaan sitä, saattaa puolessa välissä toisiin aatoksiin tuleminen olla kohtalokasta. Voin kulkea sen koko mitan, tai jossain vaiheessa kääntyä takaisin. Tai voin valita olla käyttämättä siltaa ollenkaan. Samoin tiet. Kaupungissa tieltä poikkeaminen on kivuliasta. Seinät ovat kovia. Heti jos jossain oikaiseminen on mahdollista, syntyy polku. Polut yritetään usein lannistaa heti alkuunsa niiden muodostuessa. Esimerkiksi aidoin tai istutuksin puistoissa tai tien varsilla. Sisäpihojen läpikäynti estetään portein ja lukoin. Läpikulku kielletty. Turku.
2011.